tuolla oli herra ruutupaidassa ja sitten oli tossa ja tuolla tolpan takana ja täällä. Joo. Kiitoksia Aki Lemmetyn ja Kuorenvedin piilaistosta ja terveysasemista nyt haluaisin puhua, koska nämä taajamien terveysasemat, niin nehän on kirjaimellisesti meidän perusterveydenhoidon kivijalka. Ja nyt kun puhutaan taloudesta ja katsotaan tarjottua materiaalia, pohjamateriaalia 300 liuskaa, niin se jättää vähän laadultaan tuommoisen varaa, se puuttuu oleellista dataa. Mutta se kokonaisuus on tilasäästöt yhteensä korjaustarpeet huomioiden 2,3 miljoonaa. Eli se on 0,02% budjetista, viime vuoden alijäämästä 2%. Se on niin pieni raha, että se hukkuu siihen kaikkeen kohinaan, mitä jatkuvasti tapahtuu. Se hukkuu sinne moneen kertaan. Nyt oli talousarviossa, niin konsernipalveluissa johdon tukipalvelut on noin 200 miljoonaa. Siitä saa niin mittasuhdetta. Tämä on oikeasti tosi pieni raha terveysasemien tiloista. Ja sillä ei tämä talous kyllä korjaannu mihinkään, että me lakkautetaan terkkarit. Ja se, että sehän ei kustannukset siirty. Katsotaan sitä tarjottua ehdotusta. Siinä puhutaan vaan, että jatkossa terkkarit on 0,5 tunnin sisällä omalla autolla. Eli me siirretään se kustannus näiden pitäjien taajamien ikääntyville ihmisille, että he ajavat omalla autolla sen 0,5 tunnin matkaa sinne seuraavalle terkkarille. Ei se ole ilmasta. Ja sitä kustannusta ei ole laskettu ollenkaan, että paljonko tässä siirretään kustannuksia palveluiden käyttäjille. Ja kun katsotaan käyntikertoja, mitä siinä datassa oli, katsotaan mihinkä ne siirtyy, katsotaan mitä me tiedetään autoilun kustannuksista, niin se 2 miljoonan säästö kivijalasta, se tuo 3 miljoonaa kustannuksia sille ikääntyvälle väestölle pelkästään auton käyttökuluina, ennen kuin me astetaan mitään arvoa ajalle. Ja se 1 000 000 kiloa hiilidioksidipäästöjä, sillä kun ne ajaa sillä omalla autolla sinne terveysasemalle. Tietenkin me tiedetään, että ihmiset kaikilla ei ole autoa, ne ei pysty ajamaan. Sen sijaan, että ihmiset joutuu olemaan töistä poissa omien tarpeiden suhteen, ne joutuu kuljettaa sinne lapsia, ne joutuu kuljettaa sinne iäkkäitä vanhempiaan. Tämä kaikki maksaa. Me vaan siirretään sitä kustannusta nyt suoraan sinne sairaalle ikääntyvälle väestölle, ja me tiedetään, ne ketkä tästä eniten kärsii, on ne kaikista köyhimmät, kaikista sairaimmat, joilla ei ole tosiasiallista mahdollisuutta enää päästä sinne perusterveydenhoidon ääreen. Ja tämän sote-uudistuksen tarkoitus oli nimenomaan tukea sitä perusterveydenhoitoa, että ne kustannukset ei tule sinne erikoissairaanhoitoon. Ja nythän sitä tapahtuu, kun ne ihmiset ei tosiasiallisesti pääse niiden palveluiden ääreen, kun ne viedään kauemmas. Ja sitten kun katsotaan vielä sitä, puhutaan tuossa, että jatkuva tarkastelu, tarkastellaan jatkuvasti. Mutta kun ne terkkarit kerran lakkautetaan, huomataan, että hei, tämähän toi paljon kustannuksia, mutta tässä oli järkeä, niin ei niitä enää takaisin saada. Se on pysyvä muutos, jonka taloudellinen vaikutus on koko lailla mitätön. Mutta se vaikutus niille ihmisille, ketkä siellä pitäjissä asuu, ketkä niitä terkkareiden vaikutuspiirissä asuu, se on aivan valtava. Se on aivan valtava vaikutus niissä yhteisöissä. Ja se on yksi kahvirahan hinta taas hyvinvointialueella, se 2,3 miljoonaa korjaustarpeet huomioiden. Ja katsotaan kuntoa, niin tuossa oli Jämsän sairaala kuntoluokka 9, käytännössä purkukuntoinen. Nämä terveysasemat, mitä ollaan lakkauttamassa, nämä on paljon paremmassa kunnossa. Huomattavasti paremmassa kunnossa, esimerkiksi Kuorenveden terveysasema. Eihän Jyväskylä tiedä, missä Kuorenvesi on. Meillä on enemmän siellä työpaikkoja kuin asukkaita. Sinne rakennetaan uutta tehasta, missä tehdään F35. Se on hyväkuntoinen terveyskeskus palvelutalon vieressä. Samalla tontilla. Sinne tulee uusia työpaikkoja. Ja siellä on neuvolaa, on sairaanhoitaja vastaanottoa, lääkäri vastaanottoa, labraa, kuntoutusta. Ei tällaisia asioita näy tulla huomioidun ollenkaan. Niin kyllä pitäisi pikkusen huomioida, että mihinkä ne kustannukset siirretään, koska tämä säästö tuo vaan lisää kustannuksia ja vie ne erittäin epäoikeudenmukaisella tavalla sille ikääntyvälle väestölle, jonka hoidon tarve kasvaa. Niin mä tosiaan toivon, että te otatte tämän kunnolla tarkasteluun ja mietitte niitä seurauksia vähän tarkemmin, otatte sinne vähän laadullista tarkastelua, koska tämä esitys tällaisena on aivan karmea. Kiitos. Seuraavaan puheenvuoroon, niin kiitetään tästä hyvästä puheenvuorosta ja tämmöistä evästystä ja näkökulmaa me tänne tultiin hakemaankin ja sillä tavalla mielellään kuullaan sitä paikallista
paikallista näkemystä ja siinä oli aika monipuolisesti nostettu niitä samoja asioita toki, mitä siellä materiaalissa on, mutta selkeästi kaipasit vähän lähemmän sitä niin kuin tarkempaa laskentaa sitten siihen seuraavaan. Ja siltä osin tietysti materiaalia, kun on valmisteltu ja niin kuin nyt jo on noin laajasti, niin on ollut pakko sitä tiivistää ja hyviä huomioita tässä kohdassa ja kiitos hyvästä puheenvuorosta ja evästyksestä, niin otetaan niitä huomioon sitten jatkovalmistelussa.